Kahvia niin helvetti. Niin. Täällä on Operazione pyörälaakerin tutkiminen, että mikä pyörälaakeri, kumman puolen pyörälaakeri ujeltaa, hirveä ujellus. Pyörälaakeri on ostettu. Kun ei niinku kumpi, tai vaan se on, että kumpikin puoli on paskaa. No, tietysti paskaa säkää sit ostaa yhden laakerin, mutta molemmat on paskaa. Mut tällainen FAG, hyvä laatu, pyöränlaakeri, tuli pultit mukana. Sitten tällainen unboxaus ilman putsaria. Sitten jostain syystä varmaan rahamiehiin kun on, niin kato 2 öljyn suodatinta. En tiedä miksi on tilannut 2. Ja 6 kappaletta hehkuja. Ja tuolla oli tässä on tää lämpötila-anturi tonne sisätilan lämpärin lämpötila-anturi. Ja tässä aloin vaihtelee ilman putsaria. Täällä oli toi muovirepsottaa, niin se on kahnannut aineskin. Niin ei oikein osannut sanoa, kun sellainen rahina ja kolina kuuluu, että mikä siellä rahisee ja kolisee, että onko se laakeri vai mikä se on, mutta laitetaan vähän noita muoveja tosta ensin. Laitetaan tutkia, että kumpi puoli lähdetään purkamaan sit ja vaihdetaan. Mun mielestä se on tää Repsikan puoli, mut nuo laakerihommat nyt on vähän sellaisia. Poraan tohon reijän ja tohon ja vähän nippu sitä. Joo. Tulee ihan hyvä. Se on ihan hyvä. Kun ei siinä oikein muuta mahdollisuutta oo. Muistan, mulla oli se Skoda aikoinaan, niin etupyörän laakerit meni siitä ihan koko ajan. Puoli vuotta ja aina laakerin vaihto. Niin olin ihan varma, en muista miten se meni, mutta olin ihan varma, että se on tyyliin Repsikan puolen laakeri. Niin kuin, että ei kysymystäkään, että ihan selvä asia, että se on Repsikan puoli. Niin ei ollut, se olikin sitten kuskin puoli. Että ne on välillä osaa olla nuo laakerihommat sellaisia, että vaikka se kuinka kuulostaa, että se on vaikka Repsikan puoli, niin se onkin sitten toinen puoli. Että saa olla tarkkana, pitää kyllä tarkistaa. Ei voi oikein ajonaikaisen äänen perusteella ihan varmaksi aina sanoa. Että tässä on pientä flunssaa ollut, kuten varmaan äänestäkin kuulee. Jälkitauti. Mä olin jo viikon terve, mutta sitten tuli joku ihme jälkitauti. No voi helvetti, miksi täällä on tällainen? Mikä tää edes on? Joo. Ei vitsi, pitääks tää nyt ottaa toi? Joo, pitää ottaa toi muovi tosta pois. Pari klipsiä tuo välissä just silleen. Missäs mun Parkside? Missä mun luotto Parkside on? Ei toimi noin kaasujouset tässä, niin onneksi pää toimii. Ainakin välillä. Löytyiköhän Pahkon sarjasta? Nämä Pahkon päät on ollut kyllä hyviä. Vaikka en ole maistanutkaan. Tuo on varmaan joku 30. Joo. Ne on odotettava tää. No. Ei yletä. Onko siellä edes mitään?
niin. Toivotaan. No näin nyt. No käänny sit sillä. Ui. On se joskus ollut vuotoa täälläkin. Sen verran on. Ei oo niinku herkullisen näköistä, mutta no. Se on mitä se on. Ei tuu mitään. On se haettava meisseli. Oliks tässähän oli vitossa. Vitossahan meillä on kaikki tarvittavat. Etuveto vito. Tosta tollanen meisselillä. Noin. No on se kyllä niin ieni kuin sen vanha paskanen suodatin, että morjesta vaan. Niissä vähän ero. Otetaan täältä nyt suurimmat linnunpesät pois. Ja rotat. Sitten toivotaan, että tää menee. Menihän se. Mä vähän niinku loksahtaa tonne niinku. Niin, mut että se painuu tonne. Ei kun tossa on tollain joku lovi. Niin. Ei kai si. Ei se siihen loveen menee. No, kai se sitten. No se pysyy sit siinä. Tuossa on tuossa kannessa vaan lovi, mikä tulee tuohon yläpuolelle. Joo, niin onkin näköjään. Istuuko se siinä? Kai se istuu. Täällä on näitä välissä nää kaikki. Täällä takanakin on. Tossakin. Sitten nää varmaan irtoaa ja tippuu. Niin. Toki kyllä istuttaisiin. Ei se kyllä ihan oikein nyt niinku istu. Mitähän voi olla? Oliks tässä samanlainen? On tää samanlainen.
Kai siihen vaan tulee. Noniin. Niin se puhutaan. Siis miksi on tehty tolla? Nämähän on ihan vitun naurettavat paskat vittu. Irtoavat tonne. Sinnehän ne tietenkin tippuu vittu. No nyt se takaa ei vähän paikallaan. No joo. Tässä tarvii ne sellaiset pitkät pihit. Tippuhan toi, nää lähtee irti nää klipsit, niin toi keskimmäinen tietenkin tippu tonne johonkin hevon perseeseen. On tollain. Ei kyllä suostu tuomaan sitä pihaa. Niin. Ei löytynyt yhtä klipsiä. Olkoon sit missä on. Mersujumalille uhriklipsejä. Joo, no ilmanputsari vaihdettu ja Mersusta väheni yksi osa taas. Tässä on nyt kevennetty ilmanputsari. Kotelo kulkee kovempaa. Plus 2 HP. Instant. 8 ihan turhaa, se pysyy 7:lläkin. Oliko siellä, eihän siellä 8 ole. 6, 7. Niin jo, parilliin. Hei. Renkaan pyörittäjän kylä. Niin. No ei oo. Joku. Kun ei tiedä yhtään mikä tää rahiseeksi jarrut vai. Toinen puoli, onko se toinen puoli ilmassa? No, mä en osaa sanoa. Kuulostaa yhtä paskalta molempia. Ei tiiä. Kumpaan suuntaan sun hiljeni kun kääntyy? Toiseen suuntaan sun pitäisi koventua ja toiseen. Kyllä mä nyt sanoisin, että toi Repsikan puoli se on vähän huonompi ääni. Mut ei niissä nyt varmaksi voi sanoa kyllä mun mielestä siltikään, että kumpi se on varma. Jarru enemmän siellä apparin puolella, sen mä tiedän aina. Niin. Siitä ottaa jarrun laahaamisen pois, niin Niin. kun mua
nyt taas tämä, mikä näistä kuuluu, tää on helvetin kilinä. Nythän se ei kuulu. Se on se apparin puoli. Kyllä se huonompi on toi apparin puoli. Mm. Mut Eikä mäkään hirveän pitkäikäinen varmaan. no ei varmaan oo niin. Mut ei kyllä voi varmaksi sanoa. Kun laagerin ääntä ei kuule niin kuin nyt oikeastaan voisi sanoa kummastakaan, voisi silleen varmaksi sanoa, että toisesta kuuluu laagerin ääni. Ja kun molemmista kuuluu jarrulevyn ääni. Niin eikä vällystä ole kummassakaan. Mut mun ajojen perusteella meni Skodankin analysointi ihan päin persettä, että siinä se analysointi, mutta jos nyt ajon perusteella mitään voi sanoa, niin on se. Eikö tää pian... ääni kun tekee kovaa? Kuuntelta. joo. Sieltä kuuluu enemmän sit rutinaa kuuluu niinku sieltä. Tuo suhinaan tulee tosta jarrusta. Nyt toi tollanen niinku... Pyöräytäpä taaksepäin. No, en tiedä. Kyllä vittis turhaa työtä. No eihän sit tietysti. Ja se on jarrulevyn vaihto kattosta. Joku on vetänyt oikein joskus kivasti, niin se... Mitä nyt on joku? Josta raadua on täynnä tai niin. Kumpaan siellä päätyy sit, jos pitäisi päätyä jompaa kumpaa. Kyllä mä niin. Kun ajon perusteella Siihen mä päätyin. niin kyllä se tää on. Kyllä se tää on. Ja kun ajonkin aikaan se enemmän kuulostaa tää Repsikan puoli, niin kyllä me siihen päädytään. Arvotaan Repsikan puoli. On tässä nyt parempi mahdollisuus kuin Lotos. Tässä on kuitenkin 50% mahdollisuus mennä oikein. Niin, mutta ei voittanut eurot jackpotissa kukaan. Mä voitin 10 euroa 40 senttiä eurot Niin, jackpot. pääpot. No ei, niin. Se on sitten se 120 miltsiä. Niin vähän se vaan nousi. Niin ei se kato, kun se oli 112 miltsiä nyt, mutta kun 120 miltsiä se ei voi nousta enempää kuin 120 on se maksimi. No ei sinne mitään jäänyt. No ei. Kyllä siitä Ranskasta sais maatilan ja Amsterdamista vuokrakämppä tai siis ei vuokrakämppä kun Amsterdamista kesäasuntoja. Mä lasken tän tunkin tästä kokonaan. Joo, tänään puhuttiin. Vaikka käydä kaupassa vielä. Niin. Jos sitä iltapäivällä sitten vaikka koittais tot laagerihommaa saanut näin mikä tää olo on tästä. Tuossa laagerin vaihtoa
vaihtoa, jarrusatula irti, jarrulevy irti, kaikki hemmetin palikat irti. Ai Niin. huono. Niin. Saako uranen? Hyvä se on. Se on ruosteessakin. Se on Mersu. Kai se nyt on ruosteessa, kun se on Mersu. Se on normaali. Ja laitan tän tähän kuvaamaan meidän ähellyksiä. Minäkin tarvisin jotain hommaa, että mä näyttäisin siltä, että mä tekisin jotain. Kyllä, kohta jotain keksitään. Nyt jos otais tän auki, nämä kaksi, niin sitähän se olisi helpoin homma. Niin me tehdäänkin. Otetaan nämä kaksi täältä. Sitten se kääntyy niin kuin näin. Jaa. Ei ois minusta taas tähänkään tekijäksi. On se hyvä, että on toi lankomies. Vai mitä? Niin. Melkein aukeaa. Pidänkö mä vaikka tästä kiinni, niin näyttää siltä, että mä tekisin jotain. Joo, mutta ehkä tänne 18 lenkkiä. Ei se aukee. Kuparitahnaa. Se onkin kuparitahnaa eikä bolt offia, vaikka siinä bolt offi lukeekin. Niin se aukee nyt, kun mä sit käännän sitä tonne. Siellä työnnät. Niin tonne päin sitä. Niin. Mä veän. No niin, naksahti. Joku naksahti. Varmaan puutti poikki. Ei, tää puutti kyllä. Poikki voi mennä, se on ihan. Taas naksahti. Naksahti. Meneekö nyt oikeesti tonne suuntaan sitä auki? Kyllä. Se on aina meressä kaikki näin tiukassa. Niin. Nyt se on Niin, nyt se pyörii täältäkin. No, pyöri. Tai sitten ei. Ehkä otetaan niin päin, että mä täältä. Voitko kokeilla nyt, mä painan sitä noin, niin saatko sä? No niin. Nyt lähti. Kesäaika tiukassa. Ei pidä ottaa tosta kaaresta kiinni, ettei tuu reikää kaareen. Oi saatana. Ei nylpätä. Niin. Onkaan siinä. Siellä oli tollain. Joo. Tällaiset kaverukset. Jännä tollain kolmion muotoon toi. Tää on jännä, kun tää on ihan vanhoissakin, 190-ssäkin on toi sama. Ai. Samanlainen.
Tule sieltä. Tule pulttini. Ei oo keräämistä tahnaa. Ei oo keräämistä tahnaa. Tuu nyt saatana kun on pitkä. Pitäis olla se räikkä, koneräikkä. Akku oli tyhjä. Pitäis Temusta tilata se koneräikkä. Ei vittu. Onko kuinka pitkä? Ei tuo enää hirveän pitkä ole. Tuo on nyt sieltä vittu. Vittu. Ärsyttävä pultti. Eikö tää nyt auki kun mä vedän itteeni päin? Joo. No, hommathan eskaloitui hieman. Eihän tästä väkivaltaa ja kuumia tunteita. Mutta sitä se on, nää Mersu-hommat. On se aika herkullisen näköinen. Oh. Ai että. Vai mitä? Mä näyttää tän niinku sulle tähän sitten niinku. Tähän pitää vaan hakea joku minä tää. Kun ei lähde pultit auki, niin ei lähde. Ja sit ne avataan noin. Tää on vaan haettu vähän jyremmät työkalut. Otan vähän sitä vielä tänne syvempää. Järeempää kalua käyttää. Joo, se on vedettävä noin 4 pulttia. Ne on näissä yleensä, ne ei lähde irti. Niin on vedettävä vaan rälläkällä. Rälläkällä helvettiin. Tässä on sitten se uusi, niin siitä tulee sitten noin uudet korvakkeet. Niin siitä lailla. Mutta oli se oikea puolen laakeri. Onneksi oli se väliä. Vaikka olo ole aika heikko. Nyt on kaikki rälläköity. Näin kuvasta näkyy. Viimeinen vielä. Se on se vaikein. Muistoja. Muisto vain jää. Siitä se lähti se Pahanilon lintu. Sitten olisi vielä 3. Tästä meni ne. Se kanta poikki, niin tässä ei sitä kantaa vähän. Tässä ei ollenkaan. Se voi vähän teetätyttää. Että miltä täältä saa pyöritettyä. Kun ei siinä ole sitä kantaa. Tiukas on. Ei. No niin, kauppareissu tässä heitetty. Laakeri on nyt korjattu. Meikäläisestähän ei nyt siihen hommaan sen enempää ollut. Ja
tulin aika kipeäksi tossa, piti luovuttaa. Pari päivää tässä nyt makoillut sängyssä. Ja vieläkin on vähän kipeä, mutta nyt oli pakko käydä kaupassa. Mähän olin tossa jo viikon verran terveenä, mutta mulla oli sit koko aika sellainen pien kutina tuolla kurkusia. Nyt se sit paheni tossa muutama päivä sitten. Ja minä tossa nyt vielä tuota laagerihommaa pystyy pikkusen tossa olemaan mukana, mutta henkisenä tukena lähinnä, mutta ei se sit aurinkoporotti siinä jotenkin veti ihan naatiksi ja sit se huononi ja seuraava päivä menikin sit sängyn pohjalle. Ja siitä sitten, no nyt on pikkusen, no ei nyt käynyt mikään hyvä, niin kuin varmaan äänestä kuuluu, niin ei ole mikään hyvä, mutta sanotaanko, että parempi kuin eilen. Mutta nyt oli pakko käydä kaupassa, että sen verran oli pakko repiä itsestään irti. Lankomieshän se laakeri sai kasaa tossa ja kiitos siitä. ABS-kehä piti, sen mä kävin silloin hakemassa viimeisillä voimilla, ajoin tonne Lahden Motonetista hai ABS-kehä, nyt se siinä monesti menee vaihon yhteydessä rikki, niin ABS-kehä uusi ja sitten myöskin noin käsijarrun sinne uudet jouset ja jos sieltä puuttu yksi jousi, mikä pitäisi käsijarru levyä tai sitä jarru kenkää, mikä vittu se on, niin siellä niinku sisässä, niin se jousi puuttu toisesta kokonaan, niin se oli vähän vinossa se jarru pala sieltä, niin siihen uusi jousi tuli. Se on sellainen paketti, mistä tulee ne kaikki jouset sit samassa ja parit ruuvit tai pultit mukana. 10 maksoi se setti Motonetissä. Saatiin uudet jousetkin sit sinne sitten. Nyt on sit hyvät jarrut, tai siis käsijarru. Ja homma on nyt paketissa ja auto toimii, kauppareissu heitetty onnistuneesti, että pyörä pyörii, Mersun pyörät pyörii taas ja näin poispäin, niin ei siinä mitään. Mut nyt tosiaan niin tähän tässä nyt olisi seuraavaksi sitten Mersulle. Mun pitäisi toi lämpötila-anturi tonne, mä silloin jo aloin purkaa ratin alla olevaa muovia pois. Sieltä pitäisi päästä tonne niin kuin mankan taakse, tonne jalkatilan sinne ylös mankan taakse. Siellä on lämpötila-anturi tälle sisäpuhaltimelle. Se on todennäköisesti rikki, kun tää ei oikein lähde toi ilmastoinnin kompura käyntiin. Se saattaa olla vika siinä, että se luulee, että täällä on -200 astetta pakkasta tai jotain. Niin se ei käynnistä ilmastointia sen takia. Se anturi on aika yleinen vika. Niin se nyt ei kallis anturi ole, niin tämän näköinen anturi E-Partsilta tilasin, niin täytyy tossa nyt lähipäivin nyt sataa ja varmaan sataa pari päivääkin, niin ei tässä nyt märässä maassa viiti möyriä ja muutenkaan nyt kipeänä rupee sen enempää, mutta kunhan tästä nyt tervehtyy, niin sit vaihella sen ja katsoo, että saisiko ton ilmastoinnin. Mähän käytin ilmastoinnin tosiaan siellä huollossa, niin siinä ei vuotoja ole, mutta se ei vaan niinku käynnisty, se ei anna käskyä käynnistyä. Se luulee varmaan, että on liian kylmä. Koska se anturi saattaa näyttää -200 astetta tai +200 astetta. Se saattaa näyttää mitä sattuu. Niin jos se näyttää tonne tietokoneelle, että hei täällä on -200 astetta pakkasta, niin ei se käynnistä kompuraa ilmastointiin. Katsotaan nyt onko se siinä vika vai onko sit kompura rikki. Vai se olla, että kompurakin on rikki. Sitten se on vaan hommattava uusi käytetty kompura. Mut.
sittenpä tää Mersu alkaisi olla silleen, että ei tässä nyt sen suurempi hehkutulpathan mä tosta ostin kanssa, että meidän hehkut niin pitää joskus ennen talvea nyt ainakin hehkut vaihtaa ja ihan hyvin tää on käyntiin lähtenyt, ei niinku siinä, mutta vaihtaa ne hehkut sit kans, niin ei tuu sit talvella ongelmia. Ja sitten mä en ole varma, että purkaako tää pikkuakku, kun tässä Mersussahan on 2 akkua, perus normaali auton akku ja sitten on pikkuakku. Vähän niin kuin mopoakun kokoinen pikkuakku, joka on sitten näille lisälaitteille. Se on tuolla konehuoneessa, kun sitten taas se pääakku, normaali starttiakku, se on tuolla takapaksissa. Se mikä on tossa, se on tossa ilmanputsarin tai tuo alla, niin repsikan puolella, niin en tiedä purkaakohan se akkua tai jotain, onko se niin huono akku tai jotain. Mä ostin tähän uuden starttiakunkin, kun se vanha oli ihan paska. Niin mä tiedän, että ihan kun sekin nyt olisi vähän laiska se akku, että alussa se viikon verran toimi hyvin ja starttasi tosi hyvin. Kyllä se nytkin vielä niin starttaa hyvin, mutta sen huomaa, että se ei ole niin sellainen voimakas se startti, että se on vähän sellainen laiskan oloinen se startti. Tuolta jalkotilasta monet irrottaa tuolta dieselin lisälämmittimen piuhan. Se on tuolla repsikan jalkatilassa sellainen yksi piuha siellä. Ne irrottaa sen, että se niin kuulemma monesti purkaa monilla. Mut en mä tiedä. Olisi se kiva löytää se syy sitten, oikea syy, että mikä on oikea syy ja korjata sitten se syy. Eikä vaan silleen, että antaa sen vian olla siellä ja irrottaa vaan jonkun piuhan, ettei se sitten niinku. Joo. Tää puhuminen alkaa olemaan vähän jo raskasta, kun on vähän heikko olo, niin kuten varmaan äänestä kuuluu, niin en tiedä, onko mulla joku keuhkokuume vai mitä tää on. Toivottavasti tässä paranee, pitäisi nimittäin muutaman päivän päästä olla mökki kunnossa ja lähteä mökille, niin en tiedä nyt tiistai pitäisi olla. Maanantain pitäisi mennä yöksi, tiistai on sitten kokoontuminen siellä, niin maanmittauslaitoksen kanssa niin pitäisi mennä tiistaiksi viimeistään. En tiedä, nyt on perjantai, miten sitä nyt. En tiedä. Ei mitään. Mä luulen, että tämä video oli nyt tässä, niin kiitti kun katsoit tämänkin videon ja nähdäänpä ensi videolla.